ensin ne ohjat käteen sieltä, semmoinen ihan kevyt tuntuma kaikille ja tarkistetaan se käsien asento. Peukalo on päällimmäisenä ja kyynärpäästä tulee se jousto sinne. Ohkeet! Mauru seis. Kaikilla polvet irti satulasta ja jalka venyy alaspäin, kantapää pitkäksi. Pohkeessa pieni jännitys, muuten jalka rentona. Ja sitten valmistelkaa pysähdys ja osasto seis. Otetaanko uusi pysähdys? Mulla lähti vähän huonosti liikkeelle. Ja valmistellaan uusi pysähdys. Ja possujuna seis. Ja kaikki liikkeelle. Eteen. Hieno tyttö. Hyvä mulko. Hyvä. Ja seis. Hyvä. Perut. Perut. Hyvä. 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 Oikein. Hyvä. Eteen. Hyvä. Ja seis. Hyvä tyttö. Hyvä.